Hei kaikki kryptoharrastajat! Tänään olen innoissani voidessani jutella teille kryptokaupankäyntialustasta, joka on nostattanut melkoista kohua, Stable Capital Prosta. Mutta ennen kuin sukellamme syvemmälle, tehkää minulle pieni palvelus. Painakaa tilaukseen nappia ja kellokuvaketta, jotta ette missaa tulevia kryptovinkkejäni ja näkemyksiäni. Okei, mennään asiaan. Me kaikki tiedämme, että kryptokaupankäynti on aikamoinen seikkailu. Markkinat eivät koskaan nuku, kolikoita on enemmän kuin pystymme laskemaan, ja kaiken seuraaminen voi tuntua ylivoimaiselta, varsinkin jos olet vasta aloittelija. Mutta ei hätää, olen löytänyt täydellisen ratkaisun, joka yksinkertaistaa kaiken, Stable Capital Pron. Tämä ei ole vain yksi automaattinen kaupankäyntityökalu. Se on kuin oma kryptomentori, joka auttaa sinua hiomaan strategioitasi ja tarjoaa näkemyksellisen markkina-analyysin, joka vie kaupankäyntisi uudelle tasolle. Mikä sitten tekee Stable Capital Prosta niin erityisen? Ensinnäkin se on uskomattoman helppokäyttöinen. Puhumme tyylikkäästä käyttöliittymästä, joka toimii millä tahansa laitteella, ja koska se on selainpohjainen, voit käyttää sitä missä tahansa, jossa on internetyhteys. Mutta kyse ei ole vain ulkonäöstä. Tämä alusta on todella älykäs. Se käyttää edistyneitä tekoälyalgoritmeja analysoidakseen markkinoita reaaliajassa, tunnistaakseen trendejä ja tarjotakseen yksityiskohtaisia näkemyksiä kaupankäyntistrategiasi optimoimiseksi. Ja tässä tulee todella siistiä, se mukautuu taitotasoosi. Täysin aloittelija, ei hätää. Demotilassa voit harjoitella riskittömästi ennen kuin siirryt live-kaupankäyntiin. Kokenut kauppias, tulet rakastamaan täysin mukautettavia asetuksia, jotka antavat sinulle täyden hallinnan. Stable Capital Pro tukee kaikkia tärkeimpiä kryptovaluuttoja, jotka tunnet ja rakastat. Bitcoin, Ethereum, Ripple, you name it. Alkuun pääseminen ei voisi olla helpompaa. Ensin, mene Stable Capital Pron viralliselle verkkosivustolle. Seuraavaksi, luo tili täyttämällä tietosi, nimi, sähköpostiosoite, puhelinnumero. Tämä kestää noin 2 minuuttia. Tämän jälkeen talleta tilillesi vähintään 250 €. Tässä parasta, ei talletus- tai nostomaksuja, ja sinulla on täysi hallinta varoihisi koko ajan. Maksaminen on myös erittäin joustavaa. Voit käyttää debit- tai luottokortteja tai jopa kryptoa. Turvallisuus. He ovat huolehtineet siitä edistyneellä salauksella, joka pitää tietosi ja varasi turvassa. Nyt, ennen kuin päästän teidät menemään, pieni varoituksen sana. Kuten minkä tahansa suositun työkalun kohdalla, on aina hämäräperäisiä kopioijia, jotka yrittävät hyötyä hypestä. Olen nähnyt paljon väärennettyjä Stable Capital Pro-klooneja, jotka lupaavat vaikka mitä, mutta oikeasti vain haluavat huijata sinua. Joten kuunnelkaa, älkää lankeako näihin väärennettyihin sivustoihin. Ainoa oikea lähde Stable Capital Prolle on heidän virallinen verkkosivustonsa TIC, ja linkki löytyy kuvausboksissa alhaalta. Käyttäkää sitä linkkiä ja vain sitä linkkiä tilin luomiseen. Älkää antako huijareiden pilata juhlianne. Kun olet valmis, kerro botille, minkä tasoista apua tarvitset, ja se tekee taikojaan. Tekoäly alkaa analysoida markkinoita, suorittaa kauppoja ja antaa sinulle merkittävän edun kaikilla tehokkailla työkaluillaan. Etsitpä sitten nopeaa voittoa tai haluat hioa pitkän aikavälin strategiaasi, tämä alusta mullistaa pelin täysin. Oletko siis valmis viemään kryptopelisi uudelle tasolle ja alkamaan tehdä kunnon voittoja? Klikkaa alla olevaa linkkiä ja aloita Stable Capital Pron käyttö jo tänään. Ja ennen kuin lähdette, kertokaa minulle, oletteko koskaan kokeilleet tällaista kryptokaupankäyntialustaa aiemmin? Millaisia kokemuksia teillä on? Jättäkää kommentti alle, niin keskustellaan. Jos piditte tästä videosta hyödyllisenä, painakaa tykkäysnappia osoittaaksenne tukenne, tilatkaa kanava ja älkää unohtako laittaa ilmoituksia päälle, jotta ette missaa seuraavaa päivitystäni. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa. Pysykää kuulolla, pysykää turvassa ja onnea kaupankäyntiin.